Tuossa tammikuussa kävi niin, että Facebookin feministiryhmä, aka alkuperäinen OG-feministiryhmä, laitettiin kiinni. Ja mä haluaisin tehdä tällaisen niin kuin videomuotoisen muistokirjoituksen tai sille, koska halusin, kukaan muun ei sitä tehty, se julkaistiin hiljaa, ilman, tai laitettiin kiinni hiljaa, ilman suurta draamaa, ja mun mielestä siitä on ollut ehkä ihmisillä vähän väärä kuva, enkä halunnut, että jäisi sitten niin kuin historiankirjoihin pelkästään sellainen näkemys, että se oli niin kuin kauhean tiukkapiponen ryhmä, joka sensuroi ihmisiä, vaiensi ja pelotteli ja oli dogmaattinen ja ulos sulkeva ja ikävä, kaiken puolin ikävä paikka, joka niin kuin pilasi feminismin, koska asia on mun mielestä huomattavasti monisyisempi ja itse asiassa mun pääpointti tämän videon tekemisen on, että haluan kunnioittaa ihmisiä, jotka ylläpiti tätä feministiryhmää ja loi tällaisen niin kuin valtavan keskustelutilan ja käytti siihen niin kuin lukemattomia työtunteja, että yritti niin kuin pitää se jotenkin jossain määrin niin kuin järjellisenä ja mahdollisimman turvallisena tilana, vaikka se ei sitten ehkä loppujen lopuksi täysin onnistunutkaan, mutta tietyn aikaa kun myöskin täytti tietynlaista funktiota. Ja Facebookissa tietysti on vielä jäljellä feministiryhmä, esimerkiksi Rento-feministiryhmä perustettiin jo vuonna 2015, eli ei niin kovin montaa vuotta tämän alkuperäisen feministiryhmän jälkeen. Ja muutamassa vuodessa kasvaa alkuperäistä feministiryhmää jopa 2 kertaa suuremmaksi, että siinä on nyt suunnilleen 8000 jäsentä, kun taas alkuperäisessä ryhmässä oli ehkä 4000 tai vajaa 5000 jäsentä, kun se laitettiin kiinni. Mutta tämä Rento-feministiryhmän idea siis oli, tässä syntyi niin kuin nimestäkin voi päätellä, että oli ihmiset, jotka olivat mieltä, että alkuperäinen ryhmä oli liian kireä ja ulos sulkeva ja sillä niin kuin liikaa tapella, että haluttiin tehdä tällaisen niin kuin matalamman kynnyksen ryhmä, mutta ei se ole oikeastaan tällä hetkellä yhtään sen matalamman kynnyksen ryhmä kuin alkuperäinen feministiryhmä, että käytännössä sitten Rento-feministiryhmä on myös joutunut ottaa käyttöön suunnilleen kaikki samat periaatteet, mikä oli tässä alkuperäisessä feministiryhmässä, eli siellä esimerkiksi tällaisesta niin kuin sävykyttämisestä, eli tuonne politisoinnista voi tulla sanomista, koska esimerkiksi halutaan hyväksyä, että jos joku sorretussa asemassa oleva puolustaa omaa kantaa, niin jos joku alkaa sitten sille inttämään tai pätemään, niin sitten voi joku tulla rumasti sanomaan. Ja paljon muitakin myös ylipäätänsä tänne intersektionalistisen, eli feminismi, joka kiinnittää huomiota erilaisiin sorun muotoihin, eikä pelkästään niin kuin naisten alistamiseen, niin on siellä Rennossa feministiryhmässä periaatteena, ja itse asiassa Rento feministiryhmä ehkä on jonkin verran jopa tiukempi kuin tämä alkuperäinen feministiryhmä, koska siellä kaikki postit nykyään ylipäätänsä ennakkotarkastetaan. Eli se on mun mielestä osoittanut, että ei ole mahdollista luoda feminististä tilaa ilman tällaista moderointia. Et tosiaan 5 vuotta sitten niin kun toimittajat kirjoitti kauhistuneita juttuja, kuinka niin kun feministit määräilee ja rajoittaa sananvapautta, ja sitten 3 vuotta sitten ihan samanlaiset jutut kuin tästä alkuperäisestä feministiryhmästä, niitä alettiin kirjoittaa sitten Rennosta feministiryhmästä, mutta se on totta, että sellainen niin kuin sananvapaus, kun se niin kuin yleensä ymmärretään, se on yleensä vahvimman ja tällaisen röyhkeämmän vapautta, ja sitten se voi jyrää monet muut. Jos se ei niin kuin kaikkien annetaan olla sellaisena, niin sit voi helposti niin kuin vaiennetaan sitten niiden heikompia ihmistä ennen, että okei, että se sananvapaus, mitä niin kuin toimittajat tässä kaipaa, niin se sitten on sellaista niin kuin ylilaadan sananvapautta, että kyllä sellaistakin voi tarvita, mutta ei mun mielestä ole tarpeen se, että koko maailma on yhtä ylilauta, että pitää olla myös tiloja, jos yritetään luoda toisenlaisia uudenlaisia sääntöjä. Ja feministiryhmän suurin ansio oli, että se jo yritti luoda sääntöjä, jossa tällaiset valtarakenteet on käännetty ylös sellaisia. Että sitten munkin oli se mullekin ehkä aikanaan tällainen järkytys, että kuinka, niin kuin, miksi minun mielipiteeni ei ole sitten niin tärkeä, että kaikkien pitäisi se ottaa huomioon ja kuunnella ja vastata ja kommentoida, ja sitten ja mäkin silloin saattoi jotenkin kavereiden kanssa nauristella kaikkea draamaa tai sitä, miten kukakin oli sieltä feministiryhmästä lentänyt ulos, enkä mäkään välttämättä siellä
uskaltanut moneenkaan keskusteluun silloin osallistua, vai etenkin sitten katsoin siellä sivusta, että mitä tapahtui välillä. Ehkä niin kuin oli, ihmettelinkin sitten minua, että mitä selvettiin tällainen tapahtuu, mutta nyt mä oon niin kuin tajunnut sen, että ei se, niin kuin, että okei, joskus, jos niin kuin joutuu kolmelta aamuyöstä siellä ylläpitäjiltä taas niin kuin jotain palauttaa järjestöstä johonkin ketjuun, niin kyllä sinne voi niin kuin kuppi lentää nuoria ja tulee joku ylilyönti, eikä se niin kuin maailma siitä kaadu, jos joku moderaattori joskus tekee jonkun väärän arvio, että pitää vähän niin kuin pystyä katsoa vähän sitä isompaa kuvaa. Eikä se niin kuin feministiryhmä todellakaan siihen kaatunut, että toimittajan sananvapautta oli nyt niin kovasti rajoitettu tai siihen, että siellä olisi ollut jotenkin liian kireä meininki tai paska ilmapiiri. Et lähinnä se kaatui siihen, että se tila ei sitten saatu turvallista, että jatkuvasti sinne tuli ihmisiä häirintä mielessä ja teki kuvakaappauksia ja sitten jakoi niitä muualle nettiin ylilaudalle ja eri paikkoihin. Sitten voi ajatella, että okei, onkohan ylilauta nyt voittanut, mutta ei se niinku edes pelkästään siitä ylilaudasta tai trolleistakin. Ja aina niinku on ongelma, että jos on jossain tilassa tuhansia ihmisiä, niin ei se välttämättä ole sellainen niinku luottamuksellisen henkilökohtaisen keskustelun tila. Ja monet varmaan ennen kaikkea näiltä ryhmiltä niin kuin olisi halunnut jotain tällaista niin kuin tukea omiin asioihin, jotka voi olla tosi niin kuin kipeitä ja henkilökohtaisia sellaisia. Ja se on ollut niin kuin 60-70-luvulta asti tietysti feminismi on aika paljon liittynyt just tällaiseen niin kuin henkilökohtaiseen ja asioihin ja jakamiseen. Ja sitä varten perustettiin tällaisia läheisryhmiä niin kuin 60-70-luvulla, josta sitten on osittain tätä konseptia sieltä internettiin, mutta se konsepti ei välttämättä vaan ole sellainen, että se skaalautuisi tällaisen niin kuin monen tuhannen hengen ryhmään, ja eikä se välttämättä pidäkään skaalautua, että feministinen toiminta aina oli kaikkea muutakin toimintaa kuin nämä Facebookin ryhmät, ja edelleenkin on netissä ja netin ulkopuolella. Siihen niin kuin maailma kaadu, eikä se ole välttämättä iso draama, että se niin kuin toiminta on nyt jossain muualla, mutta siinä on huonojakin puolia, mistä niin kun on tarkoitus käsitellä tämä loppuosa tästä videosta, koska tosiaan siitä, että feministinen ryhmä oli niin keskeisessä osassa noin 4-5 vuotta sitten, niin se tehti se, että tietynlainen se feminismin laji, mitä feministiryhmä edusti, niin se oli myös jonkin aikaa hegemoninen Suomessa, oikeastaan enemmän hegemoninen kuin missään muualla päin maailmassa, tai ainakin niissä maissa, joita seuraa niin kuin muita Pohjoismaita tai Venäjää tai Jenkkejä tai Iso-Britanniaa, koska se oli ensinnäkin intersektionalistista ja myös toivotti mukaan miehet ja toivotti mukaan seksityöläiset ja transihmiset. Ja nämä asiat ei ole itsestäänselvyyksiä, ja nämä on alkanut sitten sitä mukaan, kun feministiryhmä ensiksi alkoi menettää asemansa jo 3-4 vuotta sitten, ja niin on sitten alkanut vähän murtumaan, että toisaalta feminismistä on tullut Suomessa monimuotoisempaa, mutta se ei ole välttämättä aina hyvä asia, koska niin kuin kaikki feministit ei ole välttämättä niin kuin yhtä hyviä. Okei, mä oon se tyyppi, joka sanoisi, että mikä feminismi on hyvää tai niin kuin oikeaa, mutta tai sanotaan, että okei, kun mulla on mielipide siitä, että mikä on niin kuin parempaa feminismiä, mutta ei välttämättä ole tyyppi, jonka voisi niin kuin kieltää ketään minkäänlaista feminismiä täältä. Ja sitten ehkä pienin ongelma on se, että separatismi on tullut takaisin, alkoi tulla takaisin joskus 3-4 vuotta sitten, rupesi näkyä tapahtumia, jotka oli silloin naisille ja kiss, ei kiss miehille, mutta se nyt on tietysti ongelmallinen määritelmä, koska sitten kaikki varmaan ymmärtää helposti miksi, ja sitten minkä on se korjattu yleensä määritelmillä, että on tapahtuma naisille ja ei, tai tilana naisille ja ei miehille, mikä on tietysti paljon parempi määritelmä. Ja se on tietysti okei, ei ole täydellinen, ehkä niin kuin moni ei välttämättä pidä siitä, että se sulkee ulos transmiehet, mutta kuitenkin esimerkiksi itse asiassa Facebookin suurin feministiryhmä tällä hetkellä ei ole rento feministiryhmä, siis suomenkielisen Facebookin, vaan me myös, MeToo-ryhmä, mutta se on pelkästään
pelkästään naisille ja ei miehille. Ja siellä on tosiaan vielä, voisiko muistaa, niin kuin yli 10 000 henkeä. En tiedä, en ole koskaan kuullut, en tiedä minkälaiset säännöt siellä on, en ole kuullut keneltäkään mitään pahaa sanottavaa siitä. Ja se varmaan osoittaa, että separatismille voi olla niin kuin tietty, separatismissa voi olla pointti, että monet asiat yksinkertaisesti tulee hankalammaksi, jos miehet tulee kuvioihin, miehet pilaa, saattaa pilaa monia hyviä asioita, ja siksi niin kuin puutteesta huolimatta separatismille voi olla omat aikansa ja paikkansa, vaikka sitten ehkä oltaisiin sitä mieltä, että pidemmällä tähtäimellä sitten pitäisi pyrkiä eroon. Mutta isompi ongelma on sitten se, että on feministiryhmän merkityksen vähennettynä on tullut sitten tänne seksityökielteen ja transvastainen feminismi alkanut enemmän nousta Suomessa päätään, kun ei ole enää mitään sellaista yhtä paikkaa, joka niin kuin määrittelisi ikään kuin feminismin säännöt, sikäli kun niin nyt voi olla olemassa, niin sitten alkanut ilmaantua erilaisia tällaisia seksityökielteisiä tai pornokielteisiä tai transkielteisiä blogeja ja insta-bloggaajia ja tällaisia, että okei. Et, ja esimerkiksi muualla Euroopassa tilanne on tosiaan, että Venäjällä nämä asiat on jakanut mielipiteitä paljon enemmän. Ruotsissa seksityöaktivistit on feministiskenessä täysin marginalisoitu Norjassa. Nyt naistenpäivänä seksityöläiset yritti tulla naistenpäivän marssille mukaan, mutta he sitten väkivallan sieltä potkittiin ulos. Että siellä on Suomessakin aina ollut esimerkiksi Ruotsin mallin kannattajia, mutta näitä sitten niin kuin seksityöaktivistit sitten yrittää estää, että Suomeen tulisi sitten Ruotsin malli. Keitä on monimutkainen keskustelu, en ole sitä mieltä, että mikään Suomenkaan malli tai puhumattakaan jostain muista Saksan mallista, josta olisi myöskään ongelmaton, että tähän ei ole yhtä totuutta, mutta siltikin mun mielestä olisi hyvä juttu, jos feminismi ei sulkisi seksityöläisiä ulos. Ja tosiaan niin kuin varmaankin kaikenlainen feminismi saa olla olemassa, mutta itse soisin, että olisi niin kuin yksi tai jotain, jotkut feminismilajit olisi isompia ja valtavirtaisempia. Sitten tällaiset enemmän ulos sulkevat lajit sitten olisi, tai ainakin seksityöläisiä transihmisiä ulos sulkevat lajit, olisi enemmän sitten marginaalissa tai marginaalissa. Mutta katsotaan tosiaan, mihin tämä kehittyy, ja kiitos kaikille niille, jotka sitten yritti pitää feminismiryhmää pystyssä niin kauan kuin sitä hommaa tekevät. Mut tilatkaa mun kanava, tulee hyvin vaihtelevista aiheista, varmaan lisää sisältöä, ja nyt myös näitä voi jatkossa seurata reaaliaikaisesti Twitchissä, jos siellä joku on.